No niin, me ollaan saavuttu tähän Nivaalaa RST-stiidille. Mennään katsoa, että miltä täällä näyttää. Et eilen oltiin Ylivieskassa ja nyt ollaan Nivaalassa. Vie autot kalustuksi. Päivää. Ai että täällä on katoppako täällä on jo yksi niinku aika hyvällä mallilla. Aivan mahtavaa. Katoppa miten paljon täällä on rautaa. No niin, päivää. Moro. Tultiin Nivaalaan täällä. Kyllä. Mikä täällä on meininkinä? Täällähän näyttää olevan hyvää meininki. Meininki, että siellä toinen asentaa ruoaa. Vähän kalusteita autoon, kohta nostetaan kyytille. Kyllä. Ei siinä sen enempää. Täällä on sitten tämä toinen auto, mikä tuli vähän aiemmin. Ja se on pikkusen pitemmälle. No on hyvällä mallilla. Pitemmälle, että täällä on putkia jo paikallaan. Ja kyllä. Vähän spoileria. Ja mitä Hannu touhua seuraavana? Pannaan spoilerikannet kiinni ja työvalut sinne tulee sinne. Ai että, kunnon ledivalo. Kunnon ledivalo, nimenomaan. Ai että. Nimenomaan, astilaavat on paikallaan ja kylkiputket on paikallaan. Ja kyllä. Mikä siellä on keulassa tilanne? Käydään kurkkaa. Aika hyvältä näyttää noi putket kyllä tuossa. Jaa, täällä on tämmöstä. Täälläkin on vähän tingentangelia paikalla. Kilpi puuttuu, häirihtee vähän. Ai että niin joo, mutta ei sitä tarvi. Ei sitä tarvikaan. Ja katollehan tulee sitten tosiaan vielä se rauta ja lisävalo. Kyllä. Ulkokuori valmistuu tässä autossa. Aika pikkuhiljaa valmistuu. Kyllä. Niin tuonne tuli tuonne ottaa joku. Sinne tulee kans jo lisävaloteline ja siihen pari laaserin lisävaloa sitten. Kyllä. Niin. Rupia latu aukeamaan, kun painaa työmaalla. Kyllä. Ai että se on. Ai. Ihan kyllä niin. Tästä saa kyllä kiksiä vaan. Kiksiä saa. Onko materialisti, jos pikkusen värähtää? Tähän autoon sitten vielä nostetaan ne kalusteet paikalle, että sitä ei ole vielä aloitettu. Mutta tuo toinen auto aloitettiin nyt kalusteista, kun tämä nosturi oli varattuna tässä. Niin joo. Katsotaan, päästäänkö tänään vielä näkemään, mitä kalusteet näyttää. Kyllä, ehdottomasti. Tulee komia kokonaisuus. Vai mitä, Roni? No. Rupiiko näyttää hyvältä? Loistavaa. Viimeisen päin. Mä oon Eskola Arttu RST-stiiltä. Mä vastaan RST-stiili Etelä-Suomen alueen yritysmyynnistä. RST-stiili on 2005 vuonna perustettu meidän kotona autotallissa ja siitä on lähetty. Tänä päivänä meillä on noin 35 työntekijää ja Nivaalassa on 1504 tuotantotilat ja noin 2004 asennus- ja varastotilaa. Ja toinen toimipiste sijaitsee sitten Pirkkalassa, missä meillä on myynti ja asennus. Ja siellä on muutama mies töissä. Ja mitä RST-stiili tekee, niin meillä on päätuotteet on kuorma-autoihin, totta kai nuo karjapuskurit ja kattovalorauhat, mistä on aloitettu aikanaan tekemään näitä tuotteita ja suojaamaan kuorma-autoja. Sitten siihen mukaan on tullut noin 5 vuotta sitten pakettiautoihin myös rauhat, kun niitä kysyttiin. Eli tehdään kylkiputkia ja astilautoja ja valotelineitä. Ja siinä on meidän pääbisnes lyhykäisyydessään ja sitten siihen on tullut rinnalle tukevat tuotteet niin sanotusti, että kun meille pakettiautoille tulee tuohon ja haluaa varustelua, niin saisi saman katovalta kaikki. Eli saa huoltoautokalusteet ja inverterit ja lisävalot ja työvalot. Kaikki ja sama homma toimii kuorma-autopuolella, että sinnekin on tosi laaja valikoima nykyään. Joo, eli me valmistetaan itse alusta loppuun. Meille tulee putki suorana varastoon ja meillä on 3 muuttuvaa säteistä taivutuskonetta, jolla taivutellaan ja siitä lähtee prosessi eteen. Ja tehdään alusta loppuun nämä rauot, että siinä meillä on iso etu, että pystytään räätälöimään asiakkaalle semmoisia tuotteita, jotka asiakas haluaa.
Fläkkäreiden kanssa yhteistyö alkoi siitä, kun Valtteri, nykyisin tuttavammin Valleko, on päässyt tutustumaan. Niin otti yhteyttä tuossa, en tiedä onko nähnyt Pirkanmaalla, kun meillä siellä pyörii autoja, niin meidän autoja otti sitä kautta yhteyttä. Ja Vallen kanssa lähdettiin suunnittelemaan autoja ja mitä pystyttäisiin siihen toteuttaa. Ja pyöriteltiin eri variaatioita siinä ja löydettiin aika mukava paketti ja siitä lähdettiin työstämään tuo hirmu tinkaajan kanssa, miten me päästään kauppoihin, mutta niin me vaan sitten illankahämässä kättä väännettiin ja kaupat tuli. Siitä se on lähtenyt ja tässä on pitkin kesää ja kevättä vielä hierottu ja katsottu palikoita kuntoon, mutta siitä on lähdetty ja toivottavasti matka jatkuu pitkään. Joo, eli me valmistettiin tähän itse nuo kylkiputket ja valotelineet ja astinlauot omassa tuotannossa ja sitten tuli laaserin lisä ja työvalot turvaamaan pimeyttä vastaan tuonne liikenteeseen ja sitten tuli boti, huoltoautokalusteet tuli ja ne suunniteltiin 3D-ohjelmalla Vallen kanssa, pyöriteltiin silloin ja sitten katsottiin siihen pikkusen paineilmakelaa ja vähän sähkökelaa ja tuommoista pientä, mitä tarvii sitten työmaalla. Mutta aika semmoinen simppeli paketti katsottiin, kompakti, ei hyllyssä mitään ihmeellistä. Perustarvikkeet katsottiin sinne, että mitä voi tarvia ja siltä pohjalta lähdettiin suunnittelemaan. Teidän autot, mitä tulee pläkkäreille, niin se on noin 3 päivää koko varustelu. Sisältää kalusteet ja putket ja sähkötyöt sitten totta kai. Mutta se vaihtelee aika pitkälle sitten pakettiautoissa. Me tehdään sähköt alusta loppuun, viedään katkaisijat ja kaikki. Ja kuorma-autoihin asennetaan pelkät rauhoit. Kuorma-autoissa semmoinen iso varustelu, niin se on päivä. Ja sitten tämmöiset rinterin isot varustelut, se on 3-5 päivää. Että tämä nyt on 3 päivän projekti noin suurin piirtein, jos kaikki menee putkeen. No ei mitään, meillähän täällä autot hyvissä käsissä. Kyllä, koitetaan tehdä parhaamme, että saa asiakas tyytyväisiä. Kyllä, uskaltaa jättää tänne. Kyllä mä uskallan luvata. Ne tulee sitten jossain vaiheessa sieltä. Joo, kyllä ne pitäisi tuossa mitä 3 päivää niissä menee, niin lähipäivinä ne pitäisi ruveta valumaan sinne etelän suuntaan. Oikein. Ei mitään, meikäläinen lähtee takaisin etelään. Noniin, ollaan kuulolla. Ollaan kuulolla. Kiitos. Kiitoksia. Palataan. Moro. Hyvä. Moro.